täällä sitä taas ollaan aivan ihanan leidin kanssa. Mutta alkuun käydään taas läpi, että mikä tämä naiseuden voima on ja mikä meidän naiseuden voiman missio on. Eli mehän halutaan auttaa kaikkia naisia voimaan paremmin tässä ajassa ja löytämään sitä sydämme ääntään siten, että he voivat sitten toteuttaa sitä omaa parasta potentiaaliaan tähän maailmaan ja siten auttaa satoja tuhansia ihmisiä, ehkäpä jopa niitä tai sitten vain pelkästään läheisiä, mutta se on pointtina, että me lähdetään sisältä käsi eheytymään ja saamaan sitten sitä voimaa sieltä itsestä. Mennäänpä päivän aiheeseen. Tosiaan ihana Sanna täällä. Ihana Elina. Olet myöskin, kun esittelit minut niin kauniisti, niin kiitos samoin. Kiitos. Oh, ihana, joku kehu mua. Ihana, joo. Mutta miksi Sanna on täällä nyt tänään? Eli Sanna Kinanen, olet mennyt justiin naimisiin, niin tunsin toisella nimellä että aikaisemmin. Mutta Sanna on täällä tänään mun kanssa juttelemassa varallisuudesta ja naiseudesta siinä mielessä niin kuin rahasta käsin. Ja puhutaan monesta asiasta. Sanna on siis varallisuusvalmentaja ja auttaa ihmisiä ja ennen kaikkea ehkä naisia niin kuin ottamaan sitä taloudellista vastuuta elämässä sitten. Eli sehän on ihan älyttömän tärkeä asia, että meillä on se oma kukkaro ja pystytään sitten siten päättämään omasta elämästäkin ehkä paremmin ja auttamaan muita ja näin poispäin. Itselle ihan älyttömän tärkeä ja sellainen niin kuin, no, sydäntä lähellä oleva aihe, koska itsekin olen jo sijoitellut jonkun tovin ja tykkään siis, että olen omavarainen niin sanotusti siitä ajatuksesta. Niin tämä on mulle erittäin mielenkiintoinen haastattelu nyt sitten tulossa. Tai juttu tuokin jo, se haastattelusana on vähän sellainen, mutta... Mutta Sanna, kerropa, mitä sulle kuuluu. Kiitos kysymästä. Mulle kuuluu tosi hyvää. Tämä syksy ja alkanut talvi on ollut tosi semmoista muutosten aikaa mun elämässä. Että paljon isoja muutoksia on tapahtunut ja musta tuntuu, että niinku mua pusketaan tai työnnetään koko ajan siihen parempaan, että musta tulisi niinku parempi. Ja versio itsestäni. Niin, parempi versio itsestäni, kyllä. Mutta kaiken kaikkiaan siis kuuluu tosi hyvää, mielenkiintoisia juttuja tulossa ja onkin tullut asuntosijoittamisen verkkokurssi syksyn aikana liittyen tähän sijoittamiseen nyt sitten ja mitähän muuta kaikkea en paljastakaan vielä. niin, että useita projekteja on ollut. Kyllä. Kauan sä oot ollut yrittäjänä ja milloin sulle tämä tavallaan sijoittaminen ja tämä varallisuusasia on tullut niinku ajankohtaiseksi sun omassa elämässä? Mä oon ollut yrittäjä noin, hyvä jos itsekin pysyy laskuissa nyt mukana, mutta olisinko ollut 6 vuotta suurin piirtein. Ja mä oon niinku samoihin aikoihin oikeastaan kiinnostunut sit sijoittamisesta ja aloittanut sijoittamisen. Mähän oon itse asiassa aloittanut oikeastaan silleen, että mä oon jälleen vuokrannut mun yhtä asuntoa. Ja se on mulla vieläkin ja se on yksi mun parhaiten tuottavia kohteita myöskin. Tässä tämän 6 vuoden aikana on tapahtunut tosi paljon isoja muutoksia. Mä oon ollut semmoinen ihminen, että mä en puhunut raha-asioista aikaisemmin ja nykyään tykkään sitten puhua sitäkin enemmän. En pysty olemaan hiljaa tästä aiheesta. Ja tosissaan niin tämä on ollut oikeasti semmoinen matka ja koko ajan niin kuin matka tietysti jatkuu, mutta hirveästi on niin kuin tullut niitä. On pitänyt katsoa itseensä paljon peiliin tässä tämän 6 vuoden aikana. Ja jos ajattelee, että lähtökohta on se, että mä oon yrittäjä, joka tykkää puhua rahasta, niin kyllä voi niin kuin laskea, että jossain vaiheessa sun on pakko alkaa puhumaan siitä. Ja alkuun teinkin virheitä yrittäjänä just sen takia, että en ollut niin valmis katsoa niitä asioita silmiin, mutta kaikesta on selvitty. Ei ne ollut mitään hirveän ehkä isoja asioita ja niistä myöskin oppi silloin tosi paljon. Niinpä, sulla on siis, oliko se businessnainen.com-blogi? Joo, kyllä. Kirjoitat siis blogia ja on niitä lueskellut niitä tekstejä, niin sä justiin kerroit sieltä, että sun niin kun on rahauskomukset ollut tosi jotenkin niin kun negatiivisia ja olet aina niin kun kituuttanut vähän sen elämässä ja sitten joku loksahti sun päässä se ajatuksissa, niin kun voiko kertoa tästä prosessista? Kun mä oon ensimmäisen kerran alkanut miettiä, että mitä uskomuksia mulla on rahasta, mulla kesti hirveän pitkään mietin, mitä siellä oikeasti niin kuin on.
sitten mä tajusin, että mä en keksinyt niitä sen takia, koska mä en ole tottunut puhumaan rahasta. Että se oli se juttu, ei olla puhuttu niinku rahasta. Kotona niin, ikinä perheessä. Niin, kyllä. Ja en ole ollut semmoisessa ympäristössä, missä puhuttaisiin rahasta. Mä uskon, että tämä on tosi monilla on se sama tilanne. Toivon mukaan niin kuin monissa perheissä kuitenkin vähän enemmän puhutaan siitä rahasta, mutta ei semmoisella niin kuin tasolla, mitä se oikeasti vaatisi, että me voidaan niin kuin alkaa vaurastumaan. Ehkä nykyisin puhutaan vähän enemmän jostain palkka-asioista ja muista, mutta kyllä se vaurastuminen vaatii sit vähän enemmän kuin että tietää mikä se palkka on ja näin poispäin. Että niin, se on jonkinlainen asteinen tabu sitten, joo, että ei ole soveliasta puhua rahasta, kyllä, tai näin. Kyllä, että joo. Ja se on niin kuin varmasti paljon liittyy meidän historiaan. Etenkin jos ajatellaan nyt naisia ja rahaa, niin naiset on ollut kotiäitejä. Naiset ei ole edes saanut niin kuin millään tavalla olla mukana siinä niin kuin taloudessa tai siis taloudellisissa päätöksissä esimerkiksi. Naisilta ei olisi kysytty. Mm. Et mä uskon, että se on se, mikä se on, tulee mieleen englanninkielinen sana nyt vaan, legacy. Se perintö nimenomaan. Joo. Se on se niin kuin perintö siitä, että meille naisille ollut, että meillä on niin kuin haastavampaa sen rahan kanssa, mutta nytkin voidaan huomata, että naisethan on tosi paljon kiinnostuneita ja me halutaan oikeasti puhua rahasta ja sijoittamisesta. Me otetaan takaisin jotain semmoista, mikä mun mielestä meille kuuluu. Niinpä. Ja jos ihminen käyttää rahaa, niin jos et sä niin kun mieti sitä sun rahan käyttöä, niin silloin se raha hallitsee sua, eikä niin päin, että sä hallitset sitä rahaa. Et sen takia on musta tärkeä kiinnostua tästä aiheesta. Todellakin, ja se on joskus aikoinaan, eihän nainen saanut se edes omistaa mitään tyyliin. Joo, että se on, aivan, että nyt on vähän eri aika menossa, ja se, joo, on mahtava asia. Tässä ajassa pystytään tekemään, kyllä, ihan mitä vaan me täällä länsimaissa oikeastaan. Mm. Tässä haluaisin, että kun keskustella, että kun on niin kuin naisia niin kuin meidänkin seuraajissa, jotka haluaa niin kuin sydämestään auttaa, ja niin näin, ja on aika sellaisella henkisellä polulla itsensä kehittämiseen ja kasvun polulla, niin sitten siellä tulee törmää monesti sellaiseen, että no, että jos mä autan, niin ei sitä tarvitse rahaa saada, ja pienennetään niin kuin vähän niitä omia unelmia ja niitä, että eletään, joo, tosi niin kuin maanläheisesti, että en mä tarvikaan enempää kuin, niin kuin mulla, joo, onkaan. Että mulle riittää, että kun mä saan käydä ostamaan niitä alennusruokia sieltä joskus iltaisin, ja että en mä tykkää rahasta tyyliin, tällaisia ajatuksia, kyllä, kuulee tosi paljon. Joo. Niin miten sä lähtisit ehkä tätä asiaa avaamaan toisella lailla, koska mä tiedän, Sanna, että sä oot tosi itsekin henkisellä polulla ja teet niinku itsesi kanssa tosi paljon tunnepuolella töitä, kyllä, ja näin poispäin. Että joo. Ne on niitä tietysti uskomuksia, sit, mitä meillä on. Ja mulla on ollut iso kamppailu tämän kanssa. Tämä itse tapahtui niinku jo, olisiko ollut reilu 10 vuotta sitten, niin mä mietin silloin, että voinko mä olla henkinen ihminen, mutta samalla menestynyt ihminen. Mm. Ja mä onneksi tulin siihen lopputulokseen, että mun ei tarvi valita, mä voin olla molempia. Tämäkin on varmasti joku sellainen asia, että me hirveästi niin kuin laitetaan asioita aina vierekkäin silleen, että jompikumpi pitäisi valita. Että sekin on semmoinen, en mä yhtään osaa sanoa, mistä se semmoinen uskomus on tullut, mutta vaikuttaa varmasti paljon siihen, että miten me toimitaan. Ja tässäkin asiassa niin tulee taas se, että mun täytyisi valita, että onko mä henkinen tai voinko mä menestyä ja ottaa rahaa. Koska sä voit saada kaiken. Mä näen sen silleen, että me voidaan saada se kaikki. Mä en koe, että mä oon yhtään vähemmän henkinen, vaikka mä saankin rahaa jostain työstä, mitä mä teen. Koska mähän annan arvoa toiselle ihmiselle. Jos mä mietin, että mä valmennan toista ihmistä, mä tiedän sen mun arvon. Mä tiedän niin kuin mun sydämessäni sen, että mä pystyn antaa sille toiselle jotain ihan hirveän arvokasta. Niin miksi siinä olisi jotain pahaa, että mä otan siitä myöskin rahaa. Se energia siinä vaihtuu, koska muuten jos mä vaan aina antaisin itsestäni, enkä tavallaan saa mitään energiaa takaisin, niin ei se vaan ole kauhean niin kuin pitkäkestosta. Okei, aivan. Ihanaa kuulla tällaista puhetta, koska itse olen miettinyt tosi paljon, että jos vaan antaa, niin
itse asiassa se, niin kuin se energia, se ei ole silloin tasapainosta. Kyllä, että siitä täytyy pystyä siis ottaa myös sitä rahallista korvausta. Ja itse myös ajattelen sitä, että mitä enemmän sitä tavallaan rahallista korvausta on, sitä enemmän pystyy myös tekemään sitä hyvää. Kyllä. Ja isommin, laajemmin. Just näin. Näin, että... Joo, kyllä. Niin se yleensä menee, että ei se niin kuin auta yhtään ketään, jos sulla ei itsellä ole rahaa. Että mitä enemmän sulla on rahaa, niin sit sä pystyt itsekin vaikka antaan sitä sinne hyvän tekeväisyyteen tai johonkin muuhun. Ja totta kai ei se niin kuin väärin ole, että jos haluaa tehdä jotain hyvän tekeväisyyttä ja niin kuin täysin ilman korvausta. Mutta mun mielestä on ehkä vähän vaarallista ajatella sillä tavalla, että jos mä nyt otan rahaa, niin mä oon jollain tavalla paha ihminen. Se raha on vaan yksi energian muoto. Niin. Ihan siinä samassa, missä muutkin asiat on energiaa, niin se rahakin on tietty energian muoto. Kyllä, juuri näin. Uskon itse samalla lailla. Ja sä oot tosiaan ollut yrittäjä, tehnyt monenlaista ja nyt sä oot löytänyt tää sun oman intohimon. Että sä autat ihmisiä ja naisia vaurastumaan ja ottamaan sitä niin kuin taloudestaan kopin itse. Mm. Ja se on tosi mahtavaa. Mahtavaa, koska tässä ajassa on myös sen rahan kanssa tosi paljon ihmisiä pulmia, että otetaan esimerkiksi sitä pikavippejä ihan älyttömästi ja eletään yli varojen ja näin poispäin. Mutta miten sä, jos nyt olisi sillain tuolla nainen, joka vielä etsii sitä omaa polkua, niin mikä olisi niin kuin hänen niin kuin tiesä ja näin, mitä olisiko sulla jotain sellaisia vinkkejä siihen, että miten lähteä sitä löytämään? Joudun ehkä tuottaa pettymyksen tässä, koska mäkin olen niin kuin mennyt tosi monien mutkien kautta. Ja ne on vaan kuulunut siihen niin kuin asiaan. Mä oon aina oppinut jotain tietyistä asioista ja oon varmasti ollut kateellinen itse semmoisille, jotka niin kuin tietää, joilla on tosi selkeänä se, että tää on se mun juttu, tiedätkö. Ja sit ne vaan tekee, ei mitään muuta teekään. Mä oon, mun yksi ystävä itse asiassa sanoikin, että mä oon sohinut niin moneen suuntaan, että pakko sitten on joskus tulla jotain hyvääkin. Että niin kun, ei sitä, ehkä se vinkki on niin kun se, että sitä selkeyttä ei tarvi olla heti. Ja niin kun, tee sitä asiaa, mikä niin kun tuntuu siinä hetkessä parhaalta, koska sillä on joku tarkoitus. Se voi muuttua, ei se haittaa yhtään mitään. Todellakin ja ihan loistava vinkki mun mielestä, että nauttii siitä, mitä tekee sillä hetkellä, eikä tarvi niin kun ajatella, että tämä on nyt se mun elämäntehtävä ja tämä on se, niin kun, vaan se pikkuhiljaa niin kun kuoriutuu itse ja lähtee menee siihen suuntaan, mihin kyllä, se kuuluukin, että joka ratkaisu hetki on oikea ja vie sua oikeaan suuntaan. Ja se olisi ehkä liian helppoakin, jos niin. Se olisi niin, että me heti vaan niin kun tiedetään kaikki. Et siinä on, meidän kuuluu mun mielestä kasvaa kuitenkin ihmisinä siinä matkan varrella, niin se on ehkä se juttu, että miksei niinku heti aina löydetäkään tai tiedetäkään niitä asioita, että niinku mikä sit loppupeleissä on se intohimo. Sitä pitää kaivaa sieltä sisältä. Todellakin. Hyvä ohje. Tykkään tässä. Puhuttiin tuossa vähän jo ennen kuin kamerat pistettiin pyörimään, niin tällaista niin kuin puskemisesta ja niin kuin vetovoimasta ja tällä, että kun lähtee tekemään jotain sitä omaa juttua, on se nyt sitten vaikka sijoittamista tai yrittämistä tai mitä tahansa, niin että toimiiko se, miten sä näet sen puskemisen ja sitten enemmän sellaisen, niin kuin, no puskeminen ehkä vähän sellaista maskuliinista, jos ajatellaan karkeasti, ja sitten tällainen niin kuin vetäminen puoleensa on ehkä feminiinistä tai... Joo, no mä ainakin itse... Niin kuin teen molempia, että niin kuin välillä on vaan ehkä pakko, tai mä itse koen näin, tämä ei ole kaikilla sama asia, niin kuin vähän kanssa sitä jo aikaisemmin juteltiin, että et ehkä sen ei kuitenkaan ole pakko olla sille, että et puskee, eikä se ole se ainoa totuus, mutta jos mä ajattelen sen menestymisen kautta ja yrittäjyyden kautta, niin mua ei todellakaan niin kuin joka aamu välttämättä huvita tehdä. Että vaikka se onkin niin kuin intohimo, niin silti tulee niitä huonoja päiviä. Se on myöskin mun mielestä jonkunlaista realismia. Ja että saa semmoisen niin kuin hyvän tilan sille tekemiselle, niin mulla se ainakin vaatii sen, että niin kun mä teen vaikka 10 minuuttia tai joskus jopa enemmän, riippuu vähän aiheesta, eli tarkoitan nyt sitten niin kun työntekoa, niin se vaatii sen, että mä aloitan, mikä on yleensä vaikein asia ainakin itselleni, mutta sitten sit varsin kun aloittaa, oot tehnyt 10 minuuttia, puoli tuntia, sit sä saat semmoisen hyvän just niin kun flow-tilan siihen päälle.
Helppoahan se taas kerran olisi, jos se aina on vaan sitä flowta, mutta siihen pyritään. Ja sen takia on mun mielestä tärkeä niin kun, miettiä sitä, että mikä se on se niin kun, oma intohimo. Ja totta kai niin kun kannustan sen oman intohimon löytämiseen just sen takia, että mitä enemmän sä teet sitä asiaa, mikä on sulle sydämessä tärkeää, niin sit sä kyllä meet enemmän myös sillä flowlla ja asiat soljuu helposti. Joo, se on tosi hyvä. Näinhän se menee. Ja joskus joutuu niin kun, saada itsensä niin kun, liikkeelle ja näin. Että, mutta jos siellä on se, tavallaan se sydämessä tieto, että mä teen nyt niin kun, oikeaa juttua, niin mulla on myös sellainen niin kun, käsitys oman kokemuksen pohjalta, että ei se aina tarvitse tuntua kivalta ja sillä tiestä on niin kun, maailman parasta ikinä. Mm. Vaan että joskus joutuu vaan, niin kun, että okei, mä teen nää silti, koska kyllä, mä tiedän, että mun pitää tehdä nämä. Että näin se menee. Joo. Menestyssana on tässä nyt tullut monta kertaa ja hauska, kun mä viimeisen blogikirjoituksen kirjoitun menestyksestä ja mitä se on. Aika pintapuolinen, että olisi voinut vähän syventyä siihen, mutta tämä menestymissana niin on aika monelle sellainen mörkö, että ja mitä se on ja ehkä se pitää määritellä, että mitä se kellekin on. Kyllä. Koska mä itse koen, että okei, sisäinen menestyminen ja onnellisuus ja tällainen on tärkeitä, sisäinen menestyminen siis, niin kuin, kasvaa henkisesti ja voi hyvin ja että silloin on menestynyt. Mutta sitten toisaalta mä näen ja koen kyllä tosi vahvasti myöskin, että se ulkoinen menestyminen on kans, että mihin mäkin haluan pyrkiä. Että mulla on esimerkiksi sitä omaisuutta ja on vaikka, no hieno auto voi olla, ei ole. Niin, mutta siis että se tulee sitten niinku tuotteena, että sit voi tehdä jos haluaa. Joo. Miten sä koet itse? No niin kuin sä sanoit, niin jokaisenhan täytyy niin kuin määritellä se itselleen. Et se on ihan totta, että kun puhutaan menestyksestä, niin se tarkoittaa ihmisille ihan eri asioita yksinkertaisesti. Mulla on aika lailla, mä ajattelen niin kuin samoin, että mulle se on sitä, että mä voin niin kuin hyvin sisäisesti, mutta sitten mä havittelen myöskin niitä ulkoisia asioita tietyistä niin kuin syistä. Että mä koen, että ne on mulle yksinkertaisesti tärkeitä ja koen, että tällä hetkellä olen menestynyt joissakin asioissa, pystyn elämään vapaata elämää, se on mulle tosi tärkeää. Harmi tässä asiassa on se, että mä en aina itsekään niin kuin muista oikeasti olla sitten kiitollinen. Sitten on tullut niin itsestäänselvyys, että niin kuin mä en saa tajua sitä. Nytkin on maanantai ja me ollaan kummatkin istutaan tässä, ei ole kauhean niin kuin kiire mihinkään, niin täytyisi muistaa olla kyllä enemmän myös kiitollinen siitä, että minkälaista elämää pystyy elämään. Joo, ehdottomasti. Tuo on niin, kuin niin tärkeä muistutus ja mä itseni saan kiinni monta kertaa, koska itsekin koen, että on tällainen lifestyle-yrittäjä. Joo. Ja mulla on se vapaus ihan älyttömän tärkeä, että mä saan itse määritellä, mitä mä teen, milloin mä teen ja kenen kanssa mä teen ja tyyliin näin. Niin se on mulle tosi tärkeää. Mm. Ja nyt, niin kuin, että on päässyt sellaiseen tilanteeseen, niin mikä voisi olla niin kuin paremmin enää. Kyllä. Että niin kuin, tavallaan välillä on kaoottisia päiviä, että mitä mä nyt teen ja mihin mä tartun. Ja siinä on totta kai ne omat niin kuin varjopuolensa, mutta sitten, niin kuin, että se on aika monelle näitä, jotka lähtee sitä taloudesta puhumaan ja rahasta, niin se vapaus on aika tärkeä arvo kyllä, siellä. Kyllä, kyllä. Ja toisaalta kukaan ei haluaisi olla vapaa niin kuin ihminen. Ja mä koen, että tämä talousasia liittyy tähän tosi vahvasti, että mä en pysty olemaan vapaa ihminen, jos mä en niinku hallitse sitä rahaa. Että niin kuin sanottu, silloin se joku toinen asia, eli raha hallitsisi mua. Et sen takia, jos sä haluat olla vapaa niinku oikeasti, niin ota myöskin niinku ne raha-asiat silloin haltuun. Kyllä. Hyvä. Raha. Miten lähtee liikenteeseen sitten tässä raha-asiassa, että jos nyt vaikka oletettavasti olisi sellainen tilanne, että olisi vaikka nyt luottokorttivelkaa ja tuntuu, että ei tule mistään ja ahistaa ja se raha laskuja tulee ja on sillä, että mistä sitä rahaa saisi ja ikinä mä en voi vaurastua. Miten sitä edes lähteä siitä kauksesta liikenteeseen? No, mun mielestä se oikea vastaus tohon on se, että lähdetkö niin kuin opiskelemaan ja kouluttautumaan. Et silloin kun mietitään, jos se kysymys on se, että miten mä voin lähteä sijoittamaan, niin silloin se sun tietämyksen taso sitten sijoittamisesta on se, että sä haluat ehdottomasti opiskella lisää. Ja meillä on 4 omaisuuslajia, mistä voi valita. Liiketoiminta, arvopaperit, hyödykkeet ja asunnot.
Ja no, itse sijoitan kaikkiin noihin 4, että voi valita myöskin kaikki. Niinpä. Joo, sillä lailla tuli, että ahaa, kaikki on varmasti kärryillä nyt, että niin, lähdetään sijoittamaan niin, vaan niin, heti. Niin kuin, eli kannustat voimakkaasti niin kuin, heti lähteä, mutta siis sen opiskelun kautta. Kyllä, mikä on sellaisia, mistä voisi lähteä? Onko jotain kirjoja tai jotain? No, ehdottomasti on paljon hyviä kirjoja suomeksi kirjoitettu. Ja sitten esimerkiksi valmennusyhtiö Varapuun koulutukset, jossa tiedän, että säkin oot käynyt ja varmasti tykkäät. Tykkään. Voi olla Mikko, ihanaa. Joo, kyllä. Ja tuota, nyt te on huomannut, että on tullut näihin kansalaisopistoihin. Onko ne, vai mikä tämä on, työväenopisto tai kansalaisopisto? Okay. Niin aika paljonkin on tullut kursseja liittyen sijoittamiseen. Mm. Tämä oli ihan uusi juttu mullekin, että on törmännyt niihin. Niin tota, ihan vaikka tämmöisiä, no mä oon itse henkilökohtainen valmentaja, se on aina semmoinen pikastartti, niin kuin, että jos haluaa oikeasti semmoisen pikastartin sijoittamiseen, niin suosittelen henkilökohtaista valmentajaa. Ja haluan yrittää olla kuitenkin niin kuin semmoinen puolueeton tässä, vaikka onkin valmentaja, mutta oikeasti sydämestäni niin kuin kannustan ihan kaikkia valmentautumaan. Se on ollut mun niin kuin elämäni paras asia, että mä oon laittanut rahaa siihen valmentautumiseen ja kouluttautumiseen. Mä oon tänä vuonna laittanut enemmän rahaa siihen kuin koskaan ennen. Ja seuraava iso koulutus mulla on tulossa maaliskuussa. Mä lähden Jenkkeihin kouluttautumaan. Ja tuota, et se on semmoinen asia, että siinä ei kannata säästää ihan oikeesti. Joo. Ja tää on mun mielestä tosi niinku hyvä, koska mä törmään siihen tosi paljon, että kun Suomessa meillä on kaikki koulutus, me ollaan totuttu siihen, että me ei tarvitse maksaa pennin latia siitä koulutuksesta, niin kun siihen ajatukseen, että jos on vaikka joku 300 euron koulutus, että se on hirveän kallis, että ei mulla ole sellaisia rahoja. Kyllä. Niin että se, ehkä se mindset tai se pitäisi vähän sitten muuttaa, että hei oikeasti, että sä saat sen niin kuin 100-kertaisena takaisin. Joo, suosittelen kai sitten niin kuin kokeilemaan, että mä oon huomannut sen myös silleen, että mitä enemmän mä oon laittanut koulutukseen rahaa, niin sen enemmän mä oon niin kun oikeasti saanut siitä koulutuksesta. Että silloin kun sä maksat jostakin, niin sä sitoudut myös siihen ihan eri tavalla. Ja jos sä maksat vielä vähän enemmän, totta kai se myös tarkoittaa se sitä, että se koulutuksen taso on niin kun korkeampi. Mutta mitä enemmän mä oon laittanut, niin kaikki on tullut takaisin ja ne on tullut niin kun moninkertaisena. En mä olisi tässä tänä päivänä, jos mä en olisi kouluttautunut. Joo, todella sama itsekin, kun on, mä oon 2008 vuodessa käynyt erilaisissa ja maksan nykyäänkin. On tietty koulutusbudjetti varattu vuoteen, kyllä, että on niin käytävä, koska sitten se tulee vaan niin moninkertaisesti takaisin, plus se, että sit siinä kehittyy myös niin kuin henkilönä ja saa niitä uskomuksia ja kaikkia koko ajan. Ja se on itse asiassa se tieto, joka tekee sut rikkaaksi tai voi tehdä sut rikkaaksi. Se ei ole raha, joka niin kuin, tavallaan, tämä saattaa kuulostaa hullunkuriselta, mutta se on se tieto, jonka sä laitat käytäntöön, joka voi tehdä sut vauraaksi ja rikkaaksi. Sen takia sä haluat niin kuin, kouluttautua ja sen takia mä haluan kouluttautua. Niinpä. Ja varmaan kaikkien justiin kannattaisi se oma vai sieltä niin kuin löytää se kysymys, miksi minä haluan, miksi minulla on tärkeää, että mä saan vaikka sen talouden kuntoon ja mulla on niin kuin taloudellisesti hyvä olla, että miksi se on niin kuin tärkeää, että sehän voi löytyä eri syistä, että okei, lapset voin olla enemmän lapsien kanssa kotona sitten, kun ne tulee koulusta ja tällä, että se on niin kuin ihan älyttömän tärkeää. Itse huomannut, että se ei, kaikillahan se ei ole sama, niin kuin vaikka on puhuttu siitä niin kuin. Mutta se, mitä sitten sanot, tällaiset niin kuin, kannattaako hakeutua sellaisten ihmisten ystävien seuraan, jotka tekee vaikka sijoittamista? Voiko saada jotain huonoja vinkkejä tai missä voidaan mennä niin kuin, tosi metsään? Joo. Varmaan voi aina sanoa huonojakin vinkkejä, mutta tuota, kyllä se niin menee, että sä haluat olla semmoisten ihmisten seurassa, jotka tukee ja kannustaa niitä sun omia ajatuksia, että siinä varmasti motivaatio loppuu, jos sulla on ympärillä vaan semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin aina ajattelee, että jollain tavalla negatiivisesti tai sitten jopa ehkä niin kuin sanoo sulle, että eihän tuo ole mahdollista, että sä et pysty tuohon tai jotain vastaavaa. Et sillä on kyllä ihan hirveän iso merkitys. Ja itse totta kai pyrin koko ajan olemaan semmoisten ihmisten seurassa. Haluaisin olla vielä enemmän. Semmoinen verkostoituminen on tärkeää, kannattaa mennä niin kuin ihmisten ilmoille ja sinne koulutuksiin vaikkapa verkostoituma.
siitä tulikin mieleen, että sillä on ollut semmoinen merkitys mun elämään, kun mä oon ollut verkostoitunut ihmisten kanssa, niin mulla on paljon sijoittajaystäviä, mä oon saanut heidän kautta löytänyt vaikkapa hyviä asuntosijoittamiseen liittyviä diilejä ja niin poispäin, että kyllä ne muut ihmiset auttaa sua eteenpäin. Aika harva täällä pärjää yksin. Niinpä, ja todella tärkeä asia tuo, ja sieltähän löytyy, niin kuin itselläkin on ystävä ja tuttava piirissä paljon jo sijoittajia, ja sieltä löytyy hauskoja persooneja, itse nautin ainakin, että on erilaisia tyyppejä, erilaisia strategioita, erilaisia tapoja tehdä tätäkin vaurastumista. Niin, kyllä. Miten se taivutetaan? Kyllä. Joo, no mitäs sitten tällainen, kun manifestoiminen ja että sä alat manifestoimaan sitä rahaa. Mitä se sulle niinku käytännössä tarkoittaa? Et uskoksä, että kun sä meditoit ja manifestoit tunnin ja sit sä löydät 100 000 tuosta tieltä, vai miten se menee? No, se voi olla vähän haastavaa. Se olisikin tosi hienoa, jos olisikin tavallaan semmoisella tasolla, että pystyisi niinku uskomaan itse siihen, koska sehän manifestoiminen on sitä, sun täytyy itse pystyä uskomaan, että sä saavutat niinku jotakin. Ja manifestointi, niin siinä sä luot sitä sun omaa todellisuutta. Ja siinä mennään itse asiassa ihan niin kuin fysiikan lakeihin, kvanttifysiikkaan. Mä en ole mikään kvanttifysiikan asiantuntija, mutta sen verran tiedän, että sitä on tutkittu kvanttifysiikassa, että ajatukset muuttuu fyysiseksi todellisuudeksi. Ja se tekee mun mielestä tästä manifestoimisesta ja tästä aiheesta tosi mielenkiintoisen. Jos oikeasti on tutkittu myös, että sun ajatus ja tunne vaikuttaa todellisuuteen, niin kannattaako sitä silloin tehdä? Ja moni ihminen, tosi moni näkee niin kuin paljon Facebookissa eri ryhmissä, niin ihmiset haluaa sitä rahaa. Ja nyt katkesi muuten ajatus, mitä seuraavaksi piti sanoa siitä. Manifestoinnista, mutta jos mä sanon vaikka ne manifestoinnin vaiheet, niin ensinnäkin sä haluat hiljentyä, kun sä teet manifestointiharjoitusta. Ensin ottaa yhteyden sinne sun sydämeen. Sitten seuraavaksi sä mietit, että no mikä se mun tavoite on. No, niin kuin sanoin, moni ihminen haluaa rahaa, niin mieti selkeä tavoite. Haluatko sä vaikkapa 1 000 euroa? Ja sen tavoitteen pitäisi olla semmoinen, mihin sä itse uskot. Ja seuraavaksi sun pitää nähdä se tosi kirkkaana sun mielessä, että sulla olisi se raha jo, koska mennyt on mennyttä jo ja huominen on vasta, tai niin kun, meillä ei ole vielä huomista. Ainoa, mikä me tunnetaan, on niin kun tämä hetki. Niin sen takia on hirveän tärkeää, että me, kun me manifestoidaan jotakin, niin me mietitään, että mä oon saanut tämän nyt jo, koska meillä on vaan se nyt hetki. Niin seuraava vaihe on sitten myöskin se, että mitä sä itse annat elämälle takaisin. Jos sä saat 1 000 euroa, mitä sä annat vaihtokauppana? Puhuttiin siitä, että energioiden tulee vaihtua. Niin sun pitää myös tehdä jotain sen eteen, että sä saat sen 1 000 euroa. Sit sä haluat myöskin muistaa kiittää siinä harjoituksessa, että kiitos, kun mulla on tää 1 000 euroa nyt jo. Tossapa oikeastaan manifestoinnin askeleet tuli. Okei, enpä ole ikinä itse noin syvälle mennyt, mutta hyvä, tosi uutta asiaa vähän niin kuin itsellekin, että tuo on tosi tärkeää, että vähän niin kuin ehkä itse harrastaa enemmän sitä daydreaming, että mietiskelee, että se olisi hieman, mutta vielä niin kuin konkreettisemmalla tasolla tehdä sitä ja viedä pitemmälle. Joo, ehdottomasti, ja saada se tunne sinne mukaan, että mikä fiilis sulla on, kun sä oot saanut 1 000 euroa? Mitä se oikeasti tuntuu, kun sulla on se, koska se tunne ja se ajatus muuttuu energiaksi. Eli niin kuin sanoin, kvanttifysiikassa on tutkittu sitä, että se ajatus muuttuu fyysiseksi todellisuudeksi. Noi, ja lisään vielä sen, että monille tuttu henkilö Tony Robbins, tämmöinen guru-valmentaja, niin puhuu tästä tosi paljon. Ja mä ajattelen sen näin, että jos tommoset niin kun rahallisesti todella menestyneet ihmiset, ja varmaan siis monissa muissa elämän osa-alueissa ovat menestyneitä, niin, mutta jos he niin kun suosittelee tekemään tämmöistä, niin kyllä mun kannattaa kuunnella niitä. Todellakin. Joo, nyt mä kelaan tekemään enemmän näitä harjoituksia vielä itseni pääsisässä, koska se on niin kun
se on tärkeä asia. Mm. Joitakin asioitahan vaan tietää, että se on, niin kuin, se on mun mielestä mahtavaa, että nytkin mulla on sellainen yksi projekti menossa ja mä tiedän ihan selkeästi, että se vaan tulee tapahtumaan se niin kuin tietty juttu. Enkä mä oo sitä sen enempää niin kuin miettinyt. Mä vaan tiedän, että okei, mä menen sinne ja se tarkoittaa rahallisesti tätä ja näin. Kyllä. Niin se on niin kuin mahtavaa. Joo, ja se on se niin kuin paras tilanne, että koska sä uskot siihen selkeästi tosi paljon. Muita vaihtoehtoja sä et edes niin kuin näe mielessä. Sä et edes oikeasti niin kuin halua nähdä niitä. Tosi hyvä. Mahtava juttu, niinpä. Joo, tässä on höpötelty nyt kaikenlaista ja tulisikohan mulle mieleen tuossa, mä en ole kattonut edes mun kysymyslistaa, ollaanko menty yhtään niin kun, sinne suuntaan. Olisiko sulla jotain liittyen esimerkiksi sijoittamiseen, säästämiseen, tähän? No ehkä tämä voisi olla aika mielenkiintoinen, että mitä tässä ajassa, nythän nyt puhutaan paljon, että rahamarkkinat on nyt murroksessa, tulee paljon kryptovaluutoita ja pankkijärjestelmät on ollaan ihan ylivelkaantuneita näin, niin mikä sun näkemys on tuonne tulevaisuuteen ehkä niin kuin, että mitä tulee tapahtumaan? Pitäisi olla se kristallipallo sitten, että pystyisi, mutta se on ihan totta, että eletään niin kuin, mä aina sanon, että hirveän mielenkiintoista aikaa kyllä. Mä näen sen jotenkin kauhean semmoisena mielenkiintoisena, vaikka rehellisyyden nimissä on myös itsekin jonkun verran niin kuin huolestunut siitä, että osakemarkkinat on tosi korkealla, kyllä asuntojen hinnatkin on tosi korkealla ja kryptovaluutat on tullut niin kuin tosi voimakkaasti, mikä on se oikeasti niin kuin todellisuus niiden takana. Paljon on miettinyt, tehnyt tämä pohdinta niin kuin itsekin. Ja tämä on se syy, miksi me halutaan kouluttautua. Koska se on se, että sitten kun meillä on se tieto, niin sillä me tosiaan, niin kuin sanoin, että sillä se raha voidaan tehdä. Että tosi haastava mennä sanomaan tarkkaan, että mitä tulevaisuudessa tulee tapahtuu. Sen voin ehkä sanoa, että paljon muutoksia tulee tapahtumaan. Ja mitä nopeammin sä otat niin kun juurikin tämän raha-asiakin, sä otat vastuun siitä, niin sen parempi. Et ei se ainakaan parempaa mene, jos et ole valmis ottamaan vastuuta niistä elämän eri osa-alueista. Mutta välillä olisi kiva, että olisi se kristallipallo kyllä itselläkin, että pystyisi katsoa, että mitä tapahtuu, mutta... Joo, tätä ollaan meidänkin sijoittajaystävien kanssa paljon spekuloitu ja miehen kanssa, jonka kanssa tehdään yhdessä tätä, niin paljon katsotaan erilaisia skenaarioita, mitä voisi tapahtua tulevaisuudessa. Itse mä koen sillä lailla, että sijoittaminen on myös sinne niin kuin tavallaan tulevaisuuteen vähän katsomista, että mitä siellä voi olla ja mitä siellä voi tapahtua. Se on niin kuin henkilökohtaisesti tosi mielenkiintoista. Joo, kyllä. Mä uskon, että niin kuin semmoiset pehmeät arvot, niin niitä me aletaan, niin kun, me halutaan, miten mä sen sanoisin, siis ne on meillä arvossa, ne niin kun pehmeät arvot tulee niin kun nousemaan. Et sitä mä ehkä itse peilaan, kun mä teen sijoittamista. Ja totta kai mä haluan muutenkin sijoittaa semmoiseen, joka on mun omien arvojen mukaista. Mutta ehkä itse uskon semmoiseen, että muutkin ajattelis, että on tärkeä asia, että me sijoitetaan vaikkapa semmoisiin yrityksiin, joilla on oikeasti semmoiset todella niin kuin hyvät arvot ja siinä on ihminen otettu niin kuin huomioon siinä yrityksessä ja niinpä. Näin poispäin. Esimerkiksi Lunette, Q-kuppi, onhan ne pörssissä jo. Mä oon itse aika huonosti osakkeisiin sijoittanut, että mulla on muita omaisuuslajeja, mutta... No en ole just tuohon sijoittanut, vaikka on osakkeisiin sijoittanut myös, mutta hyvä esimerkki niin. siinäkin. Että siinä voi niinku tavallaan pörssiyhtiöt, sieltä voi löytää ne omat sellaiset mielenkiintoja, mitä haluaa tukea periaatteessa. Kyllä. Arvomailta. Ja totta kai niinku tuokin on yksi näkemys muiden joukossa. Että tää on mielenkiintoista, että näitä näkemyksiä on yhtä monta kuin on sijoittajaakin. Että ikinä ei ole sitä oikeaa ja väärää vastausta. Mehän nähdään se oikea vastaus vasta sitten niin kuin jälkeenpäin. Niinpä. Mutta tämmöisten periaatteiden pohjalta mä itse pyrin toimimaan. Hyvä. Ja se on niin kuin mahtava juttu. Että miten sitten tällainen kysymys, että jos nyt ajattelisi, että tarvitsisi vähän niin kuin vaikka töissä tai äitiyslomalla tai jotain, tarvitsisi vähän niin kuin ekstra rahaa jostain, niin mistä sitä niin kuin voi saada?
että on ihan neuvoton, että ei mä mistään saa sitä, niin mitä sä niin kuin neuvoisit, että mitä voisi niin kuin lähteä tekemään? No mäkin näen tätä, että ihmiset kysyy tosi paljon, että se on yksi semmoinen iso kysymys, mikä ihmisillä on, että vähän lisää rahaa pitäisi saada. Ja no mulla on itsellä verkkokauppoja ja mä näen tosi paljon niitä mahdollisuuksia netissä. Että mun mielestä kannattaisi, tai mä lähtisin ainakin niin kuin sinne nettipuoleen, että mitä kaikkea siellä on. Mä en tarkoita, että tarvitsisi perustaa omaa verkkokauppaa. Se monesti vaatii kuitenkin jonkun pienen niin kuin rahasumman, että sä pääset alkuun, ei välttämättä. Mutta netissä on paljon muitakin mahdollisuuksia. Yritykset tarvii apua esimerkiksi somen kanssa, somemarkkinoinnin kanssa, että täytyy niin kuin koittaa, ettei tiedätkö, tai nähdä niitä mahdollisuuksia oikeasti siellä, eikä niin kuin miettiä tai kieltää mitään asioita, että ei ole mahdollista, vaan niitä mahdollisuuksia on oikeasti ihan hirveän paljon. Ja totta kai kaikenlaista niin kuin muutakin keikkatyötä voi tehdä. Mun mielestä ainakin jossain mol.fi:ssä on tosi paljon niin kuin kaikenlaista, että voisi jotain pientä semmoista tehdä. Siivota jonkun luona. Nämä on ehkä tämmöisiä tylsiä vinkkejä, jos ei halua niin, kuulla niin, näitä. Niin. Mutta niin jotain tarvitsisi tietysti varmasti tehdä, että voi saada niin kuin lisää rahaa. Et sehän se ongelma on, että niin kuin haluttaisiin ehkä saada sitä rahaa ilman, että tehdään yhtään mitään. Mutta nettipuolen jutut on ainakin mun suosikkeja. Ja niinpä, siellä niin kuin voi päästä ehkä vähän jopa vähemmällä kuin muuten. Et ja omaa niin kuin voi tehdä siis omasta kotoa töitä, niin se on varmasti monille semmoinen plussa, että saisi semmoisen työn, mitä voi sitten iltaisin tehdä vaikka samalla, kun katsoo telkkaria tai jotain vastaavaa. Niinpä, okei, eli nettimaailmaan tutustumaan. Joo, kyllä. Kaikki löytää varmaan sieltä ehkä omansa, koska sitten, niin se täytyy tässäkin varmaan löytää se oma juttu, että mikä on, niin kuin, koska niin, että se koodaaminen sellainen tuntuu vähän haastavalta ajatukselta niin kuin itsellekin aikoinaan. Niin. Kyllä. mutta kaiken voi oppia. Joo, ja ei tarvitse osata edes koodaamista, mutta firmat tarvii, koska niin kun me eletään niin vahvasti siinä maailmassa, että kaikki on mennyt nettiin, niin siellä on oikeasti, firmat tarvii erilaisia osaajia sinne. Niin kannattaa niin kuin vähän tutkia sitä puolta, mä sanoisin, että mitä se voi olla. Ei tarvi osata, jos katsoo tätä videota nyt, niin luultavasti, mä puhun semmoisista asioista, että luultavasti niin kuin osaa silloin tehdä niitä töitä, mihin mä viittaan. Kyllä. Joo. Hyvä. Ja no niin, tässä on joulu tulossa ja suomalaisilla on perinteisesti, että kun minua jotenkin naurattaa se jotenkin ajatuksena, että sitten kun saa verorahat, niin sitten laitetaan ne heti joululaan ja kulutetaan kaikki heti niin kuin, ja näin, että jes saatiin, että se on omaa rahaa näin, niin miten sä tällaisia joululahjavinkkejä ehkä, mihin vois, niin kuin, mitä voisi antaa? No kirjat ja koulutukset esimerkiksi, ne on semmoisia pitkäkestoisia lahjoja, että mä itse asiassa, mä en ole muutaman lahjan ostin itse asiassa tuossa reilu viikko sitten, kun tultiin ulkomailta, niin sieltä ostin jonkun pikkujutun, mutta mä ostan aika vähän lahjoja, ja mä itse näen sen sillä tavalla, että mä en välttämättä halua niinku tukea tätä kulutusyhteiskuntaa niinku ihan liikaakaan, että ostellaan kaikenlaista ja mä pyrin löytämään semmoisen lahjan, millä olisi oikeasti vähän pitkäkestoisempikin vaikutus. Ja sitten se, että satsaisi mieluummin vaikka siihen laatuun, eikä siihen, että tarvii olla hirveästi niitä lahjoja. Joo. Että samoilla linjoilla kyllä. Eli aineettomat lahjat. Niin, aineettomat lahjat. Ja pienyrittäjien hoidot, kaikki tällaiset. Niin. Joo, kyllä, ehdottomasti. Niitä suosin kyllä. Itse. Hyvä, ei tässä mitään. Me mennään talviunille nyt varmaan vähän sellainen fiilis, että Mutta kiva, kun jaksoi katsoa tänne asti tai kuunnella. Aika moni näitä kuunteleekin. Ja Sanna, haluaisitkö vielä, että mistä sut tavoittaa? No mut tavoittaa esimerkiksi Businessnainen Facebook-sivujen kautta ja sitten blogin kautta businessnainen.com. Ja Sanna Kinanen on Facebookissa, niin ihan voi laittaa viestiä tai sähköpostia mulle. Kyllä, hyvä.
No niin, lähdetäänpäs vaurastumaan sitten kaikki omilla tahoillamme ja palataan asiaa. Tuu keskustelemaan Naiseuden voiman Facebook-yhteisöön ja videothan löytyvät myöskin sitten Naiseuden voiman ihan normiverkkosivuilta sekä mun Elina Ojaniemi YouTube-kanavalta sitten. Mutta ei mitään, hauskaa loppuvuotta, ihanaa joulun aikaa, kaikkea hyvää sinne ruudun toiselle puolelle. Moi! Moi moi!